Meillä on täällä hetkessä Kaihon kanssa Masterstrokein pojat ja multa löytyy poikien ensimmäinen demo vuodelta 2002. Juuri 2002. Miten se on setti muuttunut sitten? Ainakin vissiin opittu soittaa. No jaa. Ei olla opittu. Siis kyllä sointuja on varmasti tullut. Joo, yksi lisää. Ja onko kieliäkin tullut yksi lisää? Oh, joo. Seiska kielisellä vedetään nykyään. Vähän metallisempaa tavaraa, mitä se eka teemme on. Mikäs teidän motiivi on niin musan tekemisessä? Pakko tehdä. Itselleen sitä tehdään. Kukas teidän bändissä on se heikoin leikki? Varmaan kaikki. Niin kuin musiikillisesti vai yleisesti ihmisenä? otetaan ekaksi musiikillisuus. Heikoin lenkki bändissä. Mitä se on siinä? Siinä on mies. Joo, varmasti. Mua voisi yllättää kaikesta. No miten sitten no, niin kuin henkisesti kuka on heikoin lenkki? Mä sama. Sama niin. Mies. Mä sanoin, että mä voisin yllättääkin ojo antaa tulevaa. Ei tässä oikeesti tässä bändissä on kuin kaksi tervettä ihmistä. Eli kyllä mielisairaanhoitajia tyyliin. No ilmeisesti. Kolme hullua ja kaksi mielisairaanhoitajia. Esitelkää sitten itseiden kameralle, ketä te olette. Mistä päin? Rauhala Niko, laulu ja kitara. Tussi Kulomaat, koskettimet. Janne Juutinen, rummut. Markus Kekoni, kitara. Kolehmainen Marko, passo. Minnekö mä katoin? Ei sen väliä varmaan. Tuossa on toi, meidän pitää puhua. Masterstrokein pojat haluavat itsellensä hittiä. Mitenkä me tehtäis hitti teille? Mitä se hitti pitää sisällään? Hyvä kertosa. Kyllä. Ja muutenkin yksinkertaista tavaraa. Semmosta, että ihmiset pystyy ymmärtämään sitä. Niin. Se on varmaan se, niin kuin se semmonen perusaines. Sitten kuulijoita niin saatanasti sillä lailla ne hitit tulee. Mitään sanomaan tuommoista biisistä tulee hyvä, kun sitä toitotetaan radiossa joka päivä. Mikä on semmoinen hittijuttu, mitä Masterstroke haluaisi sanoa hitissä? Mikä se voisi olla kertosäe? Me tehdään se nyt se biisi sitten. Mitäs siellä nyt voisi näitä sanoa? Yleensä nuo biisit tulee sillä aika semmoisen kehitystyön niin kautta. Mutta yleensä niin se puhutaan kyllä maailman lopusta. Että ehkä se on se maailman loppu sitten se aihe siihen biisiin varmaankin tässäkin. Se on aika hyvin menee. Loppuuko tänään maailma? Loppuuko tänään maailma? Voinko mä pelastaa maailman? Mitä mä voin tehdä sen kanssa? Tästä. Joo. Pelasta maailma. Pelasta maailma. Tee se jo tänään. Ennen kuin puhkeen. Niin monta tapaa pelastaa maailma. Kerätä kukkia kadolta, vuoria banaani valmiina kaupassa. Oisko mitään asiaa? Ei vois polttaa tupakkaa, ei vois pitää polttaa happea. Mitä pitää kaikki itsellään? Pelasta maailma. Pelasta maailma. Tee se jo tänään. Pelasta maailma. Pelasta maailma. Pelasta maailma. Ja se on tänään. Ennen kuin muut kerkiä ilmaa. Ja näitä hippimäisiä ajatuksia jaellaan joka paikassa.
Kaikki toistaa vittu samaa asiaa. Mut onks kukaan valmiina oikeesti pelastaa maailmaa? Se on iso, iso askel. Se on kaikkien otettava, että saadaan pelastettu maailma. Pelastettu maailma. Pelastettu maailma. Pelasta maailma. Just niin. Saatana. Miten se maailma sitten pelastetaan? Hyvä kysymys. Niin. Kerro sä, kun mä aina kattia itsestä. Mikä sota hukku? Mikä hukku? Silmälasi. Silmälasi. No siin. Aloitetaan siitä, että löydetään silmälasi. Älä revi niitä puskia. Tää on hirveä ojassa. Pelastamalla maailma. Onks Master Stroke semmonen bändi, mikä haluaisi niin kuin sano, lähteä tollaselle linjalle? Ollaan varmaan vahingossa lähettykin, siis joissain biisissä, ei joka biisissä ole. Kysymyksiä herätellään. Niin. Mitäs? Lauletaan vähän sodista ja kaikista semmosista. Pelastetaan maailma. Master Stroke tekee sen. Master Strokein pojat pelastaa maailman. Tsekatkaa poikien tuotantoa, se on